Olen Risto Kuisma ja seuraavaksi käyn läpi lyhyesti hyvän käytännön ohjetta, joka on tehty tuorekasviksia pilkkoville yrityksille. Hyvän käytännön ohje koostuu seuraavista osista. Luvussa 1 käydään läpi toimialaa ja lainsäädäntöä ja luvussa 2 omavalvontaa. Luvussa 3 on varsinainen hyvän käytännön ohje. Tämä sisältää toimialaan liittyviä hyviä käytäntöjä, joista osa tulee lainsäädännöstä ja viranomaisohjeista ja osa on toimialan omia hyviä käytäntöjä, suosituksia ja ohjeita. Luvussa 4 on tietoa kasviksista. Lisäksi ohje sisältää liitteitä, jotka liittyvät kiinteästi tuoreita kasviksia pilkkuvien yritysten toimintaan. Hyvän käytännön ohje sisältää kaikkiaan 20 liitettä, jotka liittyvät muun muassa omavalvontaan, tuotteisiin, näytteenottoon, hygienisiin toimintatapoihin, pintojen puhtauteen ja niin edelleen. Liite 1. Omavalvontasuunnitelma. Hyvän käytännön ohje sisältää samat sisältökohdat kuin omavalvontasuunnitelma. Yritys voi laatia omavalvontasuunnitelman esimerkiksi tämän sisällysluettelomallin mukaiseksi sekä poimia hyvän käytännön ohjeesta omaa toimintaansa koskevat tiedot ja täydentää tietoja yksityiskohtaisilla lisäyksillä. Liitteessä 2. Vesi. Talousveden laatuvaatimukset ja suositukset. Omavalvonnassa yrityksen talousvedestä tutkitaan vähintään mikrobiologisia laatuvaatimuksia, kuten E. coli ja koliformiset bakteerit. Kemiallisina laatuvaatimuksina haju, maku, sameus, väri, pH, sähkönjohtavuus, rauta, mangaani, nitriitti ja ammonium. Vesinäytteenotosta on ohjeistusta mikrobiologisista ja fysikaalis-kemiallisista määritystä varten. Näytteen säilyttämisestä ja kuljettamisesta laboratorioon ja näytteenoton dokumentoinnista. Liite 3. Nitraatin ja raskasmetallien sallittuja enimmäismääriä kasviksissa. Liitteessä 4. Allergioita tai intoleranssia aiheuttavia aineita ja tuotteita on määritelty tässä. Liitteessä 5. Tuote- ja laatuspesifikaatiomallissa kerrotaan lyhyesti, mitä tuote- ja laatuspesifikaatiomalli pitää sisällään. Liitteessä 6. Reklamaatiolomake. Selvitetään, mikä on aiheuttanut raaka-aineen palautuksen takaisin tavaran toimittajalle. Liitteessä 7. Omavalvonnan tarkistuslistat. Tämän listan tavoitteena on käydä läpi omavalvonnan kohtia ja jos vastauksesta löytyy ei, niin näihin kohtiin on syytä puuttua heti ja muuttaa toimintaperiaatteita. Liitteessä 8. Näytteenottosuunnitelma ja näytteenotto-ohjeet kasviksista. Kasvisnäytteenotosta laaditaan suunnitelma, josta käy ilmi, mitä ja kuinka paljon näytteitä otetaan, mitä näytteistä analysoidaan, kuinka usein näytteitä otetaan, kuka näytteet ottaa, laboratorio, jossa näytteet tutkitaan, menetelmä, jolla tutkitaan, raja-arvot ja tulkintaperiaatteet, tulosten säilytys. Liite
9 näytelähete sisältää muun muassa seuraavia tietoja. Tilaajan ja näytteenottajan tiedot, näytteenoton syy ja aika ja näytteenotto paikan. Näytetiedot, tehtävät analyysit ja laboratorion merkinnät. Liitteessä 10 elintarvikelaboratorioita ja analyysiä. Kaikki Eviran hyväksyvät elintarvikelaboratoriot löytyvät Eviran ja Finasin sivulta. Liitteessä 1 löytyy ohjeet aistinvaraiseen arviointiin ja kasvisten aistittava laatu arvioidaan ulkonäön ja sisäisten ominaisuuksien eli hajun, maun ja rakenteen perusteella. Liitteestä 12 löytyy jäljitettävyyden itsearviointitaulukko. Ja liitteessä 13 käydään läpi omavalvonnan vastuuhenkilöt. Omavalvonnan vastuuhenkilöt vastaavat oman toiminnon tai muun osa-alueen osalta siitä, että omavalvontasuunnitelma on ajan tasalla ja että tarvittavat valvontatoimenpiteet ja niihin liittyvät kirjaamiset tehdään. Liitteessä 14 käydään läpi käsienpesuohjetta. Tässä liitteessä on kuvattu käsienpesu kuvan avulla ja yksityiskohtaisemmin tekstissä. Liitteestä 15 löytyy kertakäyttöisten suojakäsineiden käyttöohje ja liitteestä 16 pukeutumisohje. Liitteessä 17 käydään läpi puhdistus- ja puhtauden tarkkailuohjelmaa ja pintapuhtausnäytteet. Tämä liite sisältää mallitaulukoita puhdistettaville tiloille, laitteille ja kuljetusvälineille. Puhtauden varmistamiseen ja pintapuhtausnäytteenottoon. Liitteessä 18 haittaeläintorjuntasuunnitelma. Liite pitää sisällään jyrsijöiden ja hyönteisten torjunnan sekä lintujen pääsyn estämisen tuotanto- ja varastotiloihin sekä käytetyt laitteet ja kemikaalit. Liitteessä 19 ongelmallisia kohtia tuotantotiloissa. Tässä liitteessä tuodaan esille hygienian kannalta mahdollisesti ongelmallisia kohtia esille pintojen puhdistuksen jälkeen. Viimeisenä liitteenä on lomake yrityksessä käytettävistä kemikaaleista. Kiitoksia mielenkiinnosta.